Terve. Perhoista lisää. En tiedä, oletteko te käyttänyt tämmöisiä perhoja kuin pupu tupuun. Mun kaksi harkoukkua nyt. Yksi harkoukku normaalisti sijoittaa. Näitä on eri värisiä. Foamia, häkiilet tuosta ja vielä tuommoiset korvat. Kuulemma tosi hyvä. Olisi mukava joskus pinturilasta kokkeen. Tai taimenta. Mulla on tämmönen Patriotin uistirasia näille putkiperhoille, lohiputkiperhoille. Tässäkin on tämä kuivatusreijät. Ja aallonmuotoinen tuo. Mikä se on? Tackle-systeemi. Hyvä rasia. Täällä on näitä itse sitomia putkiperhoja, vähän erikoisempiakin. UV-kalajäljitelmiä. Sitten on aivan perussettiä. Tämmösiä näissä on tinseliä kans vähän haukiperhoista tuttua, että sapi efektiä. En tiedä toimiiko, mutta vielä ei tullut kokkeiltu. Mutta onpa kumminkin. Sitten tuossa on normi lohiperho ja kolmiharkoukku. Meillä on semmonen sitoja, että mie niinkö jaksa välttämättä lähteä jotakin nimikko perhoja niinkö tekemään. Että emme usko, että loheet tietää perhojen nimiä. Nämmässä nutria aika paljon käytetty. Että tuohon tiettyyn perhoon minä nyt isken tässä kuussa ja tässä kelissä. Sitten on taimenelle tämmöisiä yksi harkoukkuun olevia striimereitä. Tämä ei ole, no kyllä tämä loheillekin menisi, mutta ei ne välttämättä ole. Ja vähän haukiperhoa juttuja tuotu. Sieltäkin tuotu vaikutteita sitten. Paitsi materiaalit, nyt on puktailija, voi olla kettuakin. Ja. Sitten on tuossa tämä metaali nyt on, tai kenkelin tukkaa. Sitten on tuommoinen kuula, tai sulle kuula, mutta mikä on putkiperhossakin tuo metaali. Mikä sen virallinen nimi on? Näitä on näitä pinkkimustaa. Kaiken maailman kettua. Ja sitten on tätä enkelin tukkaa käytetään paljon. Hairia. Ja. Sitten on tuommoisia taimenelle. Kuulapäät mulla jossakin liivissä, mitä rautulle käyttää. Ne on niinku kuulapäissä on semmonen akkajaurissa semmonen naimamies, se on hyvä perho. Yksi ruottalainen sen näytti ja sitten sivutapsiin pistää yksi sen naimamiehen, se on tosi painava. Joko volgramilla painotettu kuulala ja sitten jos oli volgramin lankaa, niin semmonen ruskea perho, mulla on jossakin kuviakin. Sitten hopealla päällä. Musta kuulapää, missä on hopeakierre ja pikkusen pyrstössä on
kannaa, mettoa, kukkoa, teertä. Muutama siikainen, niin se on ollut kova. 30 rautua on tullut aivan hetkessä ennen pimeentymistä, jopa pimeässä. Ja naimamies on siinä niin kuin erikseen. Voi, sitten jonakin päivänä toimii punainen kuulopää, kultainen kuulopää, missä on kultainen kierre. Joskus toimii paremmin, mutta se musta hopea on kyllä ollut hyvä perho. Pinkki, lilaa, toimii rautulle. Ja oikeastaan kaikki kimalteleva, punainen. Ja sitten painoa lyijyllä, kuparilla. Ja sitten uppoavat siimat. Pinturilla hyvin, tai on tullut rautua, mutta se pintomisaika on ainakin ollut, mitä itse olen kokenut, niin tosi lyhyt, tuike homma illalla. Että aika vähäiseksi ja pikalaat, jos pinturilla niin kuin rautua alkaa kalastamaan. Sitten streameriä. Ja kyllä peruslotoon viskaaminen on hyvä. Sitten rautulätkän viskaaminen. Tai semmoinen lätkä, mikä jono. Ja siellä matoo. Jos sopii matoa käyttää, mitä sopiko joka paikassa käyttää matoa. Ruotsissa eikä virtavesissä ole tätä matoukieltoa. En nyt mene takkuuseen, mutta itse tykkään yllä perhoilla kikkailla aivan sama saapiko kallaa vai ei. Sitten kun ne lähtee toimimaan, niin kyllä niillä sitten saapii hyvin. Jos jotakin vilkkuja heittelee, niin lotto eri väreissä vähän vaihtelevasti. Mutta lotto on niin kuin silloin alkukauesta. Miksei muutenkin, mutta alkukauesta minusta tuntuu, että se on niin kuin parempi. Ja sitten perho alkaa toimimaan. No, mato toimii läpi kauen. Ja tuota. Niin. Ja taimenesta nyt ei ole sillä, niitä on tullut vähän sivuosuumina. Samoilla jutuilla, mutta Mats Browni toimii ainakin taimenelle. Vai miten hänet lausuttaankaan. Yli 500 vuotta perro, vanha perro. Nalle Puhi toimii sitten pintureina. Ja Eurooppa 12 on ainakin hyvä oli siellä kiirunnassa. Oikeastaan ainoa, millä tosissaan tuli kalla. Ja sitten Ville Villasukka. Mikä on, mä en keksimään nimi vielä perholla, mikä aukasi kaverille, joku Kiinan perho. Niin se näytti joltakin villalangan pätkältä ja toimi. Eli miestet tehinkin Ville villasukkavariaatiota niin paljon kuin voipii villalangasta ja lohesta. Loheen asti tehin sitä putkiperson. Perhoversionakin ja on toiminut Suomessakin. Silloin tuli Ville Villasukka. Naimamies tuli siitä esittelijästä. Keksitty nimi. Joku ruottalainen mies. Jep, jep. Joo, eipä sitten tällä kertaa enää päin.